Eli kysyit, että pitäisikö tehdä kontenttia. Niin pitäis. Nyt on niinku sun elämäs hetki tehdä kontenttia. Kyllä. Jos joskus, niin nyt. Tänään niin. Ja nyt. Elikkä mä mennään keikalle. Mä sain sen irti helposti, ilman kiroa sanoit. Onko se toinen jossain? Onko se Isofix? Oho. Isofiksi. Mä sanon yhden faktan sinne. Isofix on kaikista helpoin ottaa ja laittaa kiinni. Kokemusta on. Mä käyn vaan Lahdessa keikalla. Tämähän on blues-rocki. Tää on periaatteessa blues-rocki keikka. Et jazz. Blues and rock and jazz. Jep. Kind of blue. Kind of blues. Tässä ollaan tällä roadilla. Tiedättekö mikä möysä on? Se on Löysä ML. Ei oo, kun se on se ehkä sitäkin. On se sitäkin. Mutta se on maakuoppa. Se meinaa maakuoppaa, semmoista jossa suomalaiset asuu vielä muutaman vuosikymmen sitten. Silloin kun Möysä on maakuoppa. Taikatapaa. This is where the magic happens. Like riding river over you. Mutta jos sulla on settilista siinä eessä, niin mä katon siitä senkin. No niin, hei, jos te katsotte samasta, mä laitan itselleni, mä laitan sen juttuun, että mä muistan. mä niitä laittaa viestiä. Pitää sanoa, että Castropu myllyssään hampurilainen on kyllä aikamoinen. Mä söin 2, kun oli niin hyvä. Pitihän se vielä 1 syö, kun oli niin hyvä. 3 syö. Niin. Kyllä. Herra käpälä. Näytäks meiltä lihavalta? Sitten pitäis tulla silleen vielä ota. Minusta tää oli se yksi hienoa sitten, kun se oli pettynyt, niin se tuli vielä tälleen. Ota nää. Tarvittiin kuulla. Se vaan ilmasta sinne tälle. Mä laitan krokaa nyt kun. Aina itsensä känniin. Niin, ei kahta tai niin.
Ei näitä kukaan tästä pölli. No niin, myö käytiin Lahdessa keikalla. Kivennäsvesi. Tappaa kodissa ja puutarhassa. Tamppa. Niin nyt me mennään sitten nukkumaan. Oli hyvä ilta ja keikka. Näyttääpäs jännältä.